Se on teidän oma Parta Evertti, moppitukkanen late tästä taas, terve! Tervetuloa uuden videon pariin! Ja tosiaan niin, tämä video on vähän enemmän tällaista meikäläisen rakemista. Siis oikeastaan vois melkein puhua jo, että onko peräti ränttiä jo, mutta ei kuitenkaan ole. No okei, tää on vaan meikäläisen hashtag rakeake, rageage. Joo, mennään itse aiheeseen. Tosiaan niin, lataisin tänne muutama päivä sitten 2 uutta Honkolo Chamber -biisiä YouTubeen. Elikkä sieltä tuli toi Welcome to my Chamber, mikä on tämän minun Honkolo Chamber -albumin aloitusraita, sekä Urban Shaman. Ja molemmissa on tällainen sulkeessa lisänimi Copyright Claim Remix, eli tekijän oikeusilmoitus remix. No, minkäs takia mä tällaiset tein? Mä tein ne sen takia, että mä sain omista biiseistäni tekijänoikeusilmoitukset. Kyllä. Ja minkä takia mä sain omista biiseistäni tekijänoikeusilmoitukset? No, se johtuu siitä, että joku sankari, itse asiassa 2 kappaletta sankareita, niin on käyttänyt tismalleen samoja sampleja Cherokeen Perception Cinemascapes -kirjastosta, mitä mä oon itse käyttänyt. Ja toisaalta vähän usin omiin muroihini taas sitä kautta, että mä en ehkä tarpeeksi muokannut niitä omia sampleja. Että siis nämä Cherokeen kaikki samplet, mitä on, mä käytän tosiaan Alien Skiesia ja sitten tätä Perception Cinemascapesia. Niin näissä molemmissa kaikki nämä samplet, niin on 100% tekijänoikeusvapaita. Eli niitä voi käyttää ihan vapaasti. Mut tosiaan, mitenkä hitossa mä sain tekijänoikeusilmoitukset mun omista kappaleista? Niin, hommahan meni nyt sillä lailla, että nämä tyypit, mä en lähde erikseen kertomaan, että ketkä nämä artistit oli, niin ne on käyttänyt niitä samoja sampleja ja ne on saanut näille omille biiseilleen tän ID-content-tagin. Elikkä käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että he omistavat nyt nämä samplet. Eli jos joku toinen haluaa niin kuin meikäläisen tapauksessa, niin samalla tavalla käyttää näitä sampleja, laittaa YouTubeen, tehdä omaa ambienttia esimerkiksi, niin hänelle tulee nyt saman tien tämä tekijänoikeusilmoitus siitä. Ja tää on mun mielestä melko paskaa. Tää on yksinkertaisesti vaan epäoikeudenmukaista mun mielestä. No, toisaalta mä opin tästä nyt sitten sen, että jos käyttää vapaita sampleja, kannattaa aina editoida niitä. Kannattaa aina muokata ja rankalla kädellä. Koska tosiaan sitten mä tein tämän käytännön testin, elikkä tein nämä Copyright Claim -remixit tästä Welcome to my Chamberista sekä tästä Urban Shamanista. Ja laitoin molempiin näihin, kun mä tiesin mikä se raita on, mistä se on tullut se tekijänoikeusilmoitus. Mä muutin niitä todella rankalla kädellä. Mä vähän muokkasin EQ:ta, heitin sinne lisää efektejä, käytin Abletonin Multiband Dynamicsia, niin sain muutettua sen biisin waveformia niin radikaalisti, että YouTube ei enää tunnistanut sitä. Jollonka se on taas mun biisi. Ja tää mun mielestä on vaan todella fucked up. Mut että ihan siis tällainen tosiaan aloittelevan ja pienen artistin neuvo kaikille tuleville, että jos käytätte 100% royaltivapaita sampleja, niin joku on todennäköisesti kerennyt sua aikaisemmin käyttämään sitä täysin raakaa versiota siitä, ja hänellä on sitten sitä kautta oikeudet siihen saatanan ääniraitaan. Tää on mikä yksinkertaisesti meikäläistä vaan vituttaa. Niin, tosiaan, siis ennen kuin nämä remixit tein, niin vähän kiistautin toisen näistä. Eli tosiaan, jos sulle tulee tekijänoikeusilmoitus, sulla on oikeus valittaa siitä. Eli sä voit pistää viestiä tälle tekijänoikeusilmoituksen tehneelle, että tämä on sinun omaa sisältöäsi. Ja totta kai sitten siellä perään on helvetisti ruksittavaa, että sä, kun sä laitat tämän valituksen, niin tiedäthän sä varmasti, että sun kanava saatetaan vaikka poistaa sitä kautta. Että jos tää valitus ei ole kelpo tämän tekijänoikeusilmoituksen tehneen mielestä, niin se voi sut vaikka haastaa sit oikeuteen, jos se ajaa. Eli tässä tapauksessa, niin kuin meikäläisen kaltainen artisti, mä jään isompien jalkoihin. Siellä on isommilla artisteilla, varsinkin tää indie content tagi, kun se on YouTuben oma homma, niin
siellä on isot koneistot, jotka pyörittää ja vahtii tätä hommaa, niin pienet artistit valitettavasti jää vaan tässä hommassa jalkoihin. Mielenkiintoinen näihin tekijänoikeusjuttuihin liittyen on myös se, että ihan siis pelkältään täällä Suomi-tube-skenessäkin niin on nähnyt sitä, että siellä on jotkut isommat tubettajat käyttänyt ihan tunnettuja, varsinkin tekijänoikeuden alaisia biisejä esimerkiksi introissaan tai muuten vaan taustalla, niin come on! Ja ne saa vielä mainostuloja tästä. Tai ainakin mä oletan, että ne saa mainostuloja. Niin se on mun mielestä todella fucked up. Mut sitten taas toisaalta onneksi suurin osa tubettajista käyttää näitä niin sanottuja tekijänoikeusvapaita kappaleita, mitä löytyy justiinsa ihan vaikka YouTubesta. Siellä on olemassa kanavia, SoundCloudissa on kanavia, niin se on enemmän kuin fine, koska sehän on ihan win-win situation. Sekä sille artistille hän saa omaa nimeänsä esille siinä. Totta kai on reilua, että tämä YouTube, joka käyttää tätä biisiä, niin mainitsee nimeltä, kenen biisi tää on. Ja sit toisaalta tää tubettaja, joka ei vaikka itse osaa tehdä musiikkia, niin hän saa sitten sitä ääniraitaa sille omalle videolleen. Tämä on niinku enemmän kuin fine. Siis tää on niinku, mielestä se homman pitäisi olla. Tää nyt meni meikäläisen rageamiseksi tää homma. Niin tosiaan siellä on toisesta menossa se kiistautus tällä hetkellä. Ja sillä on nyt semmonen 10 päivää aikaa vastata siihen meikäläisen ilmoitukseen. Eli joko se homma jää siihen, tai sitten tulee jotain jatkotoimenpiteitä. Saa nähdä, jaksanko odottaa sitä, että halusin vaan tästä aiheesta nyt raivota ihan huolella. Että näin! Saatana. Tosiaan, kun teette sampleista kappaleita YouTubeen, niin olkaa niiden kanssa tarkkoina. Muokatkaa niitä niin paljon kuin pystytte. Vetäkää sample päreiksi ja sitten vaikka kokoatte uudestaan niin ihan miten vain. Mut tosiaan, eiköhän siinä tullut aika lailla kaikki tästä aiheesta. Tosiaan heitän noin molemmat Copyright Claim remixit tähän alle. Ja itse asiassa noi alkuperäiset biisit löytyy toistaiseksi vielä SoundCloudista. Niin heitän nekin tähän. Eipä siinä. Tää oli vähän tällainen niin kun koin tarpeelliseksi tästä asiasta avautua. Mutta joo, eipä siinä. Kiitos kun tsekkasit videon. Toivottavasti tästä on jollekulle jotain iloa tästä videosta. Tää oli vaan meikäläisen turhautumisen purkamista. Minä kiitän ja kumaran. Katsellaan ensi videossa. Se on ei, yksi juttu vielä! Tosiaan, eilen julkaistiin tuolla Mikko Juhanin YouTube-kanavalla uusi Melankoholin sinkkubiisi Lost in Silence, jonka äänityksistä oli itse asiassa vlogia täällä meikäläisenkin kanavalla. Tosiaan Lost in Silence julkaistiin sekä YouTubessa että SoundCloudissa, ja se on vähän tällaista rankempaa melodista death metallia. Kannattaa käydä kuuntelemassa, että minkälaista kamaa tosiaan ton Mikko Juhanin kanssa saatiin aikaiseksi. Tai no siis käytännössä mähän oon vetänyt vaan voksut mikin varressa, Mikko on tehnyt kaiken muun. Mut ehdottomasti, jos yhtään kovempi räiske kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa käydä tsekkaamassa. Mut joo, tässä kaikki tältä erää. Kassellaan ensi kerralla, se on mereen!